Terveiset pääkallopaikalta, missä paraikaa mietitään sitä, että voisiko taas joku kummallinen haitta olla kummallisen rokotteen aiheuttama. Tuossa on mun sidonnaisuudet. Mä olen kansanterveyden virkanainen, mutta hoidan myös potilaita. Mutta pääasiassa tässä on kysymys siitä, että miten me voidaan tietää, että rokotteet on turvallisia. Ja haittatapahtuman terminologia tässä on käsiteltykin pitkin iltapäivää, ja on hyvä pitää mielessä, että ihmiset käyttää erilaisia termejä erilaisiin asioihin. Epäillään haittaa, tai ei ole epäilty ollenkaan, se on täysin uusi, odottamaton, tai sitten se voi olla odotettu, tai se voi olla vakava tai ei vakava, kuten Tiina äsken teille kertoi. Se voi olla rokotteen aikaansaama sillä tavalla, että se on tyypillistä sille itse rokotteelle tai potilaalle. Siinä voi olla akuutti tapahtuma, tai se voi tapahtua pitkän ajan kuluttua. Kysyttiin, että voiko se tapahtua yli 2 viikon jälkeen narkolepsiasta, ja me esimerkiksi tiedetään, että riskisuhde on jopa 2 vuoden ajan koholla rokottamisesta. Eli aikajänteet voi olla pitkiä. Sitten kysymyksessä voi olla se, että se on rokotteen edesauttama. Se olisi tapahtunut joka tapauksessa, mutta rokote edesauttoi sen haitan ilmaantumista. Ja tämmöinenhän meillä on taas tyyppi esimerkki narkolepsia. Meillä on kysymysmerkki siitä, että voisiko olla niin, että nämä lapset olisivat muutenkin sairastuneet narkolepsiaan, mutta nyt vain rokottamisella me edesautettiin, saatiin se aikaisemmin, muutama vuosi aikaisemmin tämä tauti heillä ilmaantumaan. Sitten on kysymyksessä ohjelmallinen virhe silloin, jos teillä on käsittelyssä tai rokotteen antamisessa, tai jos rokotteen tuotannossa on joku tekninen virhe, niin sitä käsitellään termillä ohjelmallinen virhe. Ja sitten on usein, ja kaikista eniten oikeastaan, tämä sattumanvarainen ajallinen yhteys, minkä ihmismieli vaan mielessänsä ajattelee, että koska sain eilen rokotteen, niin tänään olen kipeä. Mutta ette te ajattele, että jos te eilen saitte rokotteen ja tänään jäätte auton alle, että se johtui siitä rokotteesta. Mutta niin vaan ihmismieli niin kuin mielellään sen ympyrän näkee kokonaisena eikä vaan seenä. Mutta on hyvä pitää mielessä, näitä termejä käytetään osittain päällekkäin, osittain erilaisiin tarkoituksiin, mutta nämä olisivat ne määritelmät nyt tässä, mitä toivon, että käytetään ohjelmassa. Ja kuten Tiina sanoi, niin uuden rokotteen kehityksen vaiheissa turvallisuus on ihan keskiössä. Prekliinisessä vaiheessa pulataan eläimillä, sielläkin tietysti katsotaan turvallisuutta, mutta siitä eläimet ja ihmiset on usein aika erilaisia. Mutta sitten kun tullaan faasi ykköseen, jossa rokotetaan parikymmentä tervettä, nuorta, valkoista miestä useimmiten, niin kuin tuolla keskipenkissä istuu ja älykännykkäänsä näpelöi, niin siellä kysytään ihan turvallisuusasia, että onko tämä niin turvallinen tämä rokote, että me voidaan mennä seuraavaan vaiheeseen. Ja sielläkin seuraavassa vaiheessa, kun kohdistetaan se sitten laajemminkin kuin vaan valkoisiin nuoriin miehiin, siihen kohderyhmään, missä halutaan rokottaa, niin taas kysytään, että onko tämä riittävän turvallinen ja onko se sen lisäksi immunogeeninen. Ja sitten jos vastaus on jees, niin sitten taas mennään eteenpäin ja sitten kysytään, että onko tämä rokote sellainen, että se todella suojaa siltä taudilta, miltä se on suunniteltu suojaavaksi. Mutta sielläkin mennään nykyään turvallisuus edessä ja silloin useimmiten tutkitaan kymmeniä tuhansia ihmisiä siinä kohderyhmässä. Mutta surullinen tilastollinen fakta on se, että jos haitta tai tapahtuma, mistä te olette kiinnostunut, on hirveän harvinainen, eli jos se on luokkaa 1 per 1000, kuten tuossa viimeisessä kategoriassa, jos te haluatte nähdä sen tapahtuman lisääntymisen kaksinkertaiseksi 2 per 1000, niin teillä pitää olla tutkittavana tuolla 80% voimalla niin 50 000 koeihmistä. Ja nämä on tietysti sen kokoisia tutkimuksia, että harvalla on varaa aikaa tehdä tämmöisiä tutkimuksia. Ja taas jos mä otan narkolepsian esimerkiksi, me laskettiin, että meillä olisi pitänyt olla yli 300 000 tutkittavaa, että me oltaisiin nähty tämän narkolepsia ilmaantumisen lisääntyminen siinä määrin kuin nähtiin. Eli tästä johtuu se, että kun rokote nyt sitten tulee markkinoille, niin sen jälkeen se turvallisuuden seurannan pitää olla hyvä, jotta me nähdään myöskin hyvin harvinaisia haittoja. Ja kuten teille jo hyvin kerrottiin, niin haittaseurannassa on 2 peruselementtiä. Siellä on tämä mahdollisen haitan havaitseminen, eli signaalin detektio. Se generoi sen hypoteesin, voisiko pandemrix aiheuttaa narkolepsia. Ja sitten sen jälkeen, kun ajatellaan, että okei, se ehkä voi näin tehdä, tai että jos on joku muu syy, että tämä täytyy todella tutkia, niin sen jälkeen tehdään tarkempi tutkimussuunnitelma. Testataan se hypoteesi, mikä syntyi siitä teidän havainnosta, ja sen jälkeen sitten mennään eteenpäin.
No haittasignaaleja havaitaan hyvin eri tavoilla. Meillä on kliiniset lääketutkimukset, eli lisensoimista, jossa haittoja tulee esille. Meillä on seuranta, joka Suomessa on yleensä passiivinen, mutta voidaan tehdä myöskin aktiivinen tai tämmöinen niin kuin scaled up, enhanced, passiivinen seuranta. Ja sitten on erilaisia ad hoc -menetelmiä, viidakkorumpu, joka kertoo. Ja sitten meillä on ekologisia tutkimuksia, me voidaan katsoa erilaisista rekistereistä, että mitä sieltä mahdollisesti nousee hälyn yläpuolella, onko joku signaali siellä ylitse muiden. Nämä on teille tuttuja nämä kaavakkeet. Tässä oli pandemian aikainen kaavake, jossa erityisesti lueteltiin erilaisia asioita, joista toivottiin, että näitä ainakin seuraatte ja ilmoitatte, jos tulee. Ja sitten te ilmoititte meille ja me ilmoitettiin Fimealle ja Fimea ilmoitti taas Euroopan lääkeviranomaiselle. Niin me saatiin näitä signaaleja. Mutta oleellista oli kaiken tämän jälkeen, eihän me osattu ajatella, että narkolepsia olisi siellä, oli se heureekka. Oli se yhden kliinikon, tässä tapauksessa narkolepsia esimerkissä Markku Partinen, joka jo helmikuussa havaittuaan vastaanotolle tulleita nuoria ihmisiä, jotka pannevirisrokottamisen jälkeen rupesi nukkumaan ja sai kataplektisia kohtauksia, että heureikka, tässä voisi olla yhteys. Ja näin tämä asia pikkuhiljaa tuli sitten esille. No tämmöisiä muita heureikkoja niin on koko joukko. Mä oon listannut tähän erilaisia, mitä on kirjallisuudessakin kuvattu. Miettikää tykönänne, että mikä näistä olisi sellainen, missä syy-seuraussuhde on teidän mielestä kunnolla osoitettu. Tuleeko joku sieltä? Hyppääkö silmille, mistä te olette ihan varmoja, että toi on rokotuksen aiheuttama? No mä oon tässä värittänyt vihreällä sellaisia, missä näyttö on hyvinkin vahvaa. Rotavirusrokotteen tiedetään, että se voi aiheuttaa jonkin verran suolentuppeumaa. Miksi näin tapahtuu, ei täysin ymmärretä, mutta on hyvin pieni lisääntynyt riski rotavirusrokotteen jälkeen. Ja siitähän me ollaan varoitettu, siitä on valmistaja varoittanut tuoteselosteessa ja me ollaan varoitettu, että tätä osataan vahtia. BCG-rokotteen jälkeen on kuvattu kuolemantapauksia. Näissä usein on taustalla sen rokotetun ihmisen jonkinlainen elimellinen immunologinen vastustuskyky, joka on hyvin poikkeava. Näitä on muutama Suomessakin kuvattu. Ja sitten on tämä pandemiksi ja narkolepsia, joka ainakin suomalaisten mielestä niin on riittävän hyvin osoitettu, mutta josta tiedeyhteisö tänä päivänäkin vielä väittelee, että onko näyttö riittävän robustia. Näistä passiivisen haittaseurantajärjestelmä, joka perustuu just siihen teidän ilmoitukseen, siinä on yksi perusongelma. Se on se, että me saadaan tietoa haittatapauksesta rokotetuilla. Ja sitten taas haittatapaukset rokottamattomilla, niin ei me niitä nähdä. Ne ei tule, että te niitä meille kerro. Ne on noissa kliinisissä yksiköissä, sairaaloissa, avohoidoissa ja niin edelleen. Ja jos me ei tätä hanskata, niin me ei pystytä laskemaan riskisuhteita. Meillä on vain yksittäisiä tapauksia rokotetuilla. Se toimii signaalina hyvä niin, mutta sen pohjalta ei voida tehdä pitkälle meneviä johtopäätöksiä, kuten suuri yleisö helposti tekee. Ajattelee, että HIV-rokote on niin vaarallinen, että sitä ei pidä antaa, se ehkä aiheuttaa diabetesta. Ja niinpä seuraamuksena voi olla näitä, että rokottamaton lapsi voi sitten lähestulkoon kuolla siihen tautiin, kun vanhemmat ajattelee, että se rokote on paljon vaarallisempi kuin se tauti. Toinen esimerkki tulee Englannista ja Walesista, josta yksi BBC:n tekemä ohjelma, jossa liitettiin hinkuiskarokottaminen kuolemaan, niin näette, kuinka nopeasti hinkuiskarokotteen kattavuus laski. Ja jos sitä katsoo sitten epidemiologisen, ekologisen seurannan menetelmin, niin näette, että kun rokotuskattavuus laski, niin saatiin aikaan hinkuiskaepidemioita, jossa hinkuiskaepidemioissa oli itse asiassa useita kuolemantapauksia. Et nämä on aika vaarallisia, nämä pitkälle menevät johtopäätösten tekemiset yksittäisistä haittasignaaleista, ja niitä ei aina tule mieltäneeksi sitten siinä vaiheessa, kun se omalle kohdalle sattuu. Ja niinpä kliinikot on yrittäneet selvittää tätä, että miten yksittäisestä haittatapahtumasta voitaisiin tehdä johtopäätöksiä syy-seuraussuhteesta. Vaccine-lehdessä 2012 Neil Hals ja kumppanit on tehneet tämmöisen algoritmin, joka on kohtuu monimutkainen, mutta yrittää jollain tavalla saada tämän koko vaikean kentän siitä, että minkälaisia asioita täytyy ottaa huomioon, jos yksittäisen haittatapauksen, kliinisen tapauksen perusteella syy-seuraussuhteita
asioita voitaisiin ratkaista. Ja usein täytyykin osittain ratkaista sen vuoksi, että täytyy tehdä myöskin päätöksiä siitä, että miten tämän ihmisen kohdalla jatkorokotukset hoidetaan. Mut aina täytyy muistaa se, että passiivisen haittaraportoitin, niin se on rajallista syy-seuraussuhteen arvioinnin näkökulmasta. Tieto on vajanaista, diagnoosi on usein varmistamatta, usein kysymyksessä on vain ajallinen yhteys. Ja että näitä ei voi käyttää sellaisenaan riskisuhdelaskelmiin, koska meillä ei ole riittävää tietoa osoittajista ja nimittäjistä. Niihin tulee raportointiharha. Ja senpä vuoksi niin luotettavien riskisuhteiden laskemiseen tarvitaan muita menetelmiä. Ja näitä pääasiassa käytetään siis hypoteesin generaatio. Toki meillä on esimerkkejä tilanteissa, missä yksittäinen tapaus, niin voidaan osoittaa se syy-seuraussuhde. Ja se on usein silloin, kun voidaan osoittaa elävä rokotevirus tai rokotebakteeri steriilistä kudoksesta, kuten on esimerkiksi keltakuumerokotuksen kohdalla osoitettu, että maksasta voidaan se rokotevirus viljellä, tai että poliorokote, tämän elävän heikennetyn poliorokotteen kohdalla voidaan selkäydinnesteestä viljellä, tai että tuhkarokkorokotevirus oli leukemia sairastavan lapsen keuhkoissa ja BCG-bakteeri luumädässä, joita sitten viljelyyn ja radiologisin keinoin pystytään katsomaan. Tuolla tibiassa näette kirkastuman, ja siellä se luumätä on ja istuu, ja se on viljeltävissä BCG-bakteerina. Mutta koska tuo syy-seuraussuhteen arviointi on niin vaikeaa, ja kun te kohtaatte ihmisiä, jotka tulee ja kertoo teille, että tämä aiheutuu rokotuksesta, niin teidän on myöskin hyvä asettaa se suhteeseensa. Ja silloin on hirveän tärkeää, että teidän myös tietää, että mikä se odotettavissa olevien tapahtumien ilmaantuvuus on tässä perusrokotettavassa populaatiossa. Mä otan esimerkin tästä lähiajasta vuodelta 2013, kun me valmistauduttiin HPV-rokotusten aloittamiseen. Ja silloin meillä oli hirveän tärkeää tietää, että mitä erilaisia terveystapahtumia 11-15-vuotiaiden tyttöjen keskuudessa voidaan odottaa yhden vuoden aikana. Ja me käytettiin tässä sairaaloiden hoitoilmoitusrekisteriä HILMOa. Katsottiin sieltä vuodelta 2000-2011 kaikki nämä yleisimmät tapahtumat, mitä voisi ajatella tai mitä on nähty sosiaalisessa mediassa, että sanotaan, että HPV-rokote aiheuttaa. Ja katsottiin, että mitä suomalaisessa 11-15-vuotiaiden tyttöjen keskuudessa, niin mitä on nähty aikaisempina vuosina. Ja näette, että siellä on esimerkiksi kaksi Guillain-Barré-tapahtumaa odotettavissa yhden vuoden aikana. 76 ykköstyypin diabeettista, 31 haavaista paksun suolen tulehdusta ja niin edelleen. Tämä on se niin sanottu taustailmaantuvuus jo ennen HPV-rokottamista. Tämmöisiä määriä te voitte olettaa, että siinä ikäryhmässä, jota te rokotatte, niin tulee valtakunnan tasolla esille. No, miten sitten tutkitaan tätä syy-seuraussuhdetta? Mitä keinoja meillä siinä on? Ja meillähän on paljon erilaisia metodeita. Meillä on kokeellinen asetelma, meillä on erilaiset kohorttitutkimukset, meillä on prospektiivinen, retrospektiivinen tutkimus, ja meillä on tapausverrokkitutkimukset, meillä on tapaustutkimukset, ja meillä on rokotettujen tutkimukset. Kaikki on erilaisia epidemiologisia menetelmiä, joiden kohdalla sit päätetään, että riippuen siitä, mikä tauti on kyseessä, missä operoidaan, minkälaiset resurssit on käytettävissä, onko diagnooseja saatavilla, onko luvat käyttää erilaisia rekistereitä, erilaisia terveystietoja, niin sitten valitaan se menetelmä, joka tässä nimenomaisessa ongelmassa, jos nyt esimerkiksi otan taas sen narkolepsian, jonka tunnen kaikista parhaiten, niin sen kohdalla mietittiin, että mennäänkö me tapausverrokkitutkimukseen vai mennäänkö me rekisteripohjaiseen tutkimukseen. Ja tuntui, että siinä hyvin tulenarassa tilanteessa rekisteritutkimus Suomessa oli se paras keino. Tiedettiin, että narkolepsiat keskittyi 6 hoitokeskukseen, sieltä saadaan potilaskertomuksia vaan kun luvat on kunnossa, ja se oli eettisesti perusteltavissa olevaa. Mentiin sillä keinolla. Ei valittu tapausverrokkitutkimusta, kuten esimerkiksi teki Saksa, koska Saksan tilanne oli se, että niillä oli yli 300 narkolepsian tutkimuskeskusta, ja oli täysin mahdotonta saada sieltä kaikkia rekisteripohjaisia tietoja. Se olisi maksanut niin paljon, että ne jos ikipäivänä, niin ei ole tänäkään päivänä saaneet sitä tutkimusta valmiiksi, ja ollaan jo 5 siitä, kun tämä tapahtui. Harvoin meillä on tilanne tehdä tämmöistä kokeellista asetelmaa, mutta tässä on hyvin intelligentti tutkimus, jonka Heikki Peltola kumppaneineen teki jo 80-luvulla
raportoitu Lancetissä. Hän valitsi kaksospareja 686. Hän antoi toiselle kaksoselle MPR-rokotteen, toiselle kaksoselle Lumen-rokotteen ilman, että rokottaja tai vanhemmat tiesi mitään. Sitten seurattiin 3 viikkoa. Vanhemmat kirjoitti oirepäiväkirjan, mitä oireita lapsella on. Ja sitten 3 viikon kuluttua taas se, joka oli saanut MPR-rokotteen, sille annettiin nyt lumetta. Ja sille, joka oli saanut lumeen, niin sille annettiin MPR-rokotetta. Ja taas vanhemmat kirjoitti oirepäiväkirjaa, mitä lapsilla oli. Ja tämä oli hyvin mielenkiintoinen. Katsotte noita lukuja, esiintyvyys lumeryhmässä, näette, että lumeryhmässä myös, jotka oli saanut keittosuolaa, kaikenlaisia tapahtumia. Mikä tarkoittaa sitä, että kun lapsi on MPR-rokotusiässä, niin nehän sairastaa koko ajan, niillä on kaikenlaisia jutskia. Ainoa, mikä tuolta niin kuin nousee esille, on se, että korkeata kuumetta oli jonkin verran enemmän näissä MPR-rokotetuissa, mutta esimerkiksi yskää näitte, että näissä lumerokotetta saaneilla, niin niillä oli paljon enemmän. Eli olkaa varovaisia sen suhteen, että mitä laitatte rokotuksen piikkiin, mitä rokotus voi aiheuttaa. Pienet lapset oireilee kaikenlaista ja kaikenlainen ei ole välttämättä rokottamisen syy. No sitten mä otan tarkempaan tarkasteluun tämän narkolepsia pandemriksin. Teille on hirveän tuttu tämä, koska rokotettiin, mitä rokotettiin ja miten sitten tämä itse H1N1-infektio meni valtakunnan läpi. Ja signaalihan tuli toki Suomessa Markku Partiselta, mutta julkisuuteen se tuli Ruotsista, jossa yksittäinen kliinikko lääkeviranomaiselle kertoi, että hänen vastaanotolla on ollut 6 tämmöistä tapausta, että voisiko tämä olla pandemrisrokotteen aiheuttama. Ja sitten kun se tuli julkisuuteen, niin sitten ruvettiin muistakin maista katsomaan, että hei, mites meillä on. Ja näette, että tässä ilmoitettuja tapauksia Suomesta, Ruotsista, Norjastakin jonkin verran, Islannistakin muutama. Ja näette siinä, että kuinka paljon rokotettuja oli kussakin populaatiossa. Ja sitten kun laskettiin se, että mikä se tapausten määrä suhteessa rokotettuihin oli, että näette, että siellä on hyvin suuria eroja, noin 10 per 100 000 ja 0,1 per 100 000 Kanadassa. Eli maat oli hyvin erilaisia ja tietysti tästä sitten taas kukin maa tykönänsä mietti, että mikä koeasetelma meillä olisi järkevä, jotta me saataisiin vastaus kysymykseen. Suomessa me päätettiin tosiaan käyttää tätä hoitoilmoitusrekisteriä. Näette, kun me kysyttiin, että onko tämä nyt sitten todellinen signaali, ja kun katsottiin hoitoilmoitusrekisteriä, että paljonko oli narkolepsia ennen pandemrisokottamista ja mitä sen jälkeen, niin onhan tuossa ihan selvä signaali 4-19-vuotiaille, jossa odotettu ilmaantuvuus oli 1 per 100 000, ja nyt havaittiin 8 per 100 000, eli 8-kertainen ilmaantuvuuden lisääntyminen. Ja sitten kun me tehtiin tämä rekisteripohjainen tutkimus, näette, että siellä suhteellinen riski oli lähestulkoon 13-kertainen näillä rokotetuilla, kun verrattiin heitä sitten samanikäisiin rokottamattomiin. Tiedot saatiin silloin pystyyn polkaistusta rokotusrekisteristä ja sitten hoitoilmoitusrekisteristä ja laskettiin suhdelukuja, joissa rokottamisen osuus oli 6 per 100 000 niiden joukossa, jotka oli rokotettu, joka tarkoittaa, että yksi tapaus 16 000 rokotettua kohti. Ja sitten kun katsotte näitä muita maita, näette, tutkimusmenetelmä on ollut vähän erilainen, on paljon muitakin maita, Ruotsi, Suomi, Irlanti, jotka käytti tämmöistä kohorttiasetelmaa, mutta Ranska ja Iso-Britannia niin käyttivät sitten omanlaisiensa tutkimuksia johtuen siitä, että tapauksia määrä oli niin vähän, että tämmöiseen ison kohorttitutkimukseen siellä ei kannattanut mennä, mutta näette, että kaikki alla lähestulkoon, niin riskisuhteet oli huomattavasti yhden tuolla puolen, joka kertoo siitä, että syy-seuraussuhde saa tästä voimaa. Mutta pelkkä epidemiologinen assosiaatio ei välttämättä ole syy-seuraussuhteen osoitus. Se viittaa siihen suuntaan, että näin saattaa olla. Mutta epidemiologit käyttää Bradford Hill-kriteereitä, kun ajatellaan sitä, että mitä kaikkea siihen syy-seuraussuhteen kriteeristöön liittyy. Ja siinä on tämä voimakkuus, se, että haittareaktio ja rokottamisen välillä pitää olla selvä ja voimakas yhteys. Ajallisuus pitää olla, että rokottaminen edeltää haittaa. Pitää olla biologinen mielekkyys, eli haitalle pitää olla uskottava biologinen selitysmalli. Pitää olla yhtäpitävyys niin, että muita havaintoja muissa tehdyissä tutkimuksissa samalla rokotteella olisi olemassa. Annosvastesuhde on rokottamisessa hankala. Lääkkeissä kyllä, mutta harvoin rokotteissa on näin selkeätä. Spesifisyys on myöskin yksi kriteeri niin, että rokote yksin aiheuttaisi sen haitan, että moni muu agenssi ei sitä voisi aiheuttaa.
Ja sitten koeasetelmahan, se on useimmiten hyvin vahva osoitus, mutta harvoin rokottamisessa on tähän mahdollisuutta lisensoimisen jälkeen. Koherenssi tarkoittaa sitä, että kuinka hyvin havaittu ilmiö sopii nykytietoon ja teorioihin, ja sitten myös se, että vaihtoehtoista selitystä tälle hypoteesille ja haitan synnylle ei ole. Nämä te voitte lukea SIK-lehdestä 2012, se on Fimean julkaisema juttu, ja sieltä tätä keskustellaan tarkemmin. Biologinen selitysmalli on hirveän tärkeä, ja taas esimerkkinä Pandemrix, jossa ajatus on se, että tämä on autoimmuunitauti, jossa Pandemrix toimi narkolepsiaan liittyvänä autoimmuunin tehosteena, johon tarvitaan vuosien kehittyminen, ja jossain vaiheessa sitten kamelin selkä katkeaa. On raportoitu useita erilaisia malleja, miten tämä olisi voinut tapahtua, ja tällä hetkellä ajatellaan, että se on ollut sen rokotteen antigeeni, joka on vaikuttanut tämän ihmisen omaan immuniteettiin. Viimeisimmät ajatukset on raportoitu niin, että olisi kysymyksessä H1N1-viruksessa olevat tietyt proteiinit, jotka on samankaltaisia elimistön omien proteiinien kanssa, ja tapahtuisi tämmöistä vasta-ainemuodostumista ja autodestruktiota siellä hypotalamuksessa. Miten tämä sitten lopulta tapahtuu, sitä ei vielä tiedetä, mutta että tämä työ edelleen jatkuu maailmassa, jotta ymmärrettäisiin, miten tämä haitta on mahdollisesti syntynyt. Mikä THL:n rooli sitten jatkossa tulee olemaan? Me keskitytään tekemään tämmöistä rekisteripohjaista haittaepäilyjen hypoteesin testaustutkimusta. Fimea hoitaa haittasignaali heti, kun saadaan uusi tartuntatautilaki voimaan. Me keskitytään tutkimaan epidemiologisin menetelmin ja jos on mahdollista myöskin biologisin menetelmin näitä erilaisia signaaleja. Ja meidän työkaluina on rokotusrekisteri, hoitoilmoitusrekisteri, avohoitoilmoitusrekisteri, Kela, kuolinsyyrekisterit, syntymärekisterit ja väestörekisterit. Ja me tullaan tuottamaan tietysti tietoa sitten, kun sen aika on. Mutta usein tässä on tämä viestinnän haaste ja tieteen epävarmuus. Tutkimuksen loppuun saattaminen kestää pitkään. Siinä välissä on erilaisia lehdistötiedotteita ja blogeja ja haastatteluja ja radioita ja TV:tä ja chatteja. Ja se kaikki heijastuu meidän rokotuskattavuuksiin, jos tämä on epäselvää. Miten te kommunikoitte odottamattomasta vakavasta haittaepäilystä sille, jota se haitta on kohdannut, niin useimmiten on kysymys siitä, että siellä on joku epävarmuus vielä jäljellä, ei täyttä varmuutta ole saatu, ja silloin te sanotte, että tieteellisen syy-seuraussuhteen näytön puuttuminen ei poista sitä hyvin pientä mahdollisuutta, että rokote on saattanut myötä vaikuttaa sen haitan syntyyn. Ja tämä ihminen tietysti voi sitten hakea korvauksia siihen, jos hän katsoo, että tämä rokote on hänelle sen aiheuttanut. Muille me yleensä kerrotaan, että me selvitetään, tutkitaan tätä tapahtunutta ja kerromme sitten, kun tiedämme enemmän. Mutta tämä on tietysti hyvin haastava tilanne, jossa kuitenkin viime kädessä niin mietitään, että mikä on se tämänhetkinen hyöty-haitta-suhde tästä rokotteesta. Ja niin kauan kuin hyödyt painaa vaakakupissa enemmän, niin silloin ilman muuta edelleen rokotetaan. Kiitos. No niin, Hanna kertoi siinä painavia sanoja ja nimenomaisesti ehkä selvimmäksi asiaksi tuli siitä, että kyllä niitä rokotteiden mahdollisia haittavaikutuksia tutkitaan ja selvitellään. Ja niin on olemassa omat keinonsa ja on erittäin tärkeää, että haittavaikutusseurantaa tehdään vielä markkinoitulon jälkeen, koska ne harvinaisimmat mahdolliset haittavaikutukset voidaan tavoittaa ja havaita vasta sitten, kun rokotetta on käytetty laajassa käytössä ja mittavia määriä. Nyt me ennen kuin sali lähtee täällä liikenteeseen niin sanotusti, niin sanon pari asiaa, eli pienet sanaset tulee sanomaan kohta puoleen tämä kehittämispäällikkö Aija Saarinen Terveydenhoitajaliitosta paikallaolijoille ja katsotaan vielä sekunnin verran sinne verkkoon, että onko tästä osiosta Hannan esityksestä tullut kysymyksiä. Nyt ei ole siellä suunnassa toistaiseksi kysymyksiä.